poliittinen konteksti. Se voi olla fyysinen, autenttinen oppimisympäristö tai virtuaalinen oppimisympäristö, jossa kuvataan oikea elämän monimutkaisia ongelmia. Sieltä ei ole irrotettu vain pientä osaa tuosta asiasta, ongelmasta. Siellä on lähtökohtana kollektiivisuus ja jakaminen, tosielämän ongelmat, tapaukset. Ja usein autenttisuus syntyy siitä, että ne asiat ovat kytkettynä oppijan omaan elämän piiriin. Ne voi olla usein yhdistelmiä. Aito konteksti syntyy monesta erilaisesta sisällöstä. Usein kun me puhutaan kontekstista, niin siinä syntyy mielikuva, että se on sisältöä. Ainoastaan sisältöä. Niin, ja kuitenkin meillä on laajempi näkökulma siihen, että miten se oppimistilanne rakennetaan kokonaisuudessaan. Niin, että syntyy se tarttumapinta, se mielekäs kytkös, että asiat ei ole irrallisia arjesta, elämästä, suinkaan mitä opetellaan, vaan niillä on luonteva yhteys, joka on tosi mielekkyä. Puhutaan tässä autenttisen oppimisen 9 elementistä, niin oikeastaan se konteksti pitää sisällään kaikki ne 9 elementtiä. Se autenttisuus ja konteksti syntyy arvioinnista, ohjauksesta, reflektoinnista, osaamisen näkyväksi tekemisestä ja runsaasta, rikkaasta sisällöstä. Mielekkäiden tehtävien kautta niin on niin tärkeä merkitys. Nykyteknologian avulla voidaan sitten ylittää niitä perinteisiä esteitä kontekstin muodostumisessa, että voidaan yhdistää luokkahuoneeseen niitä tosielämän tilanteita, päästä niihin osalliseksi virtuaalisiin myös. Ja tässä kontekstin rakentamisessahan myöskin on mietittävä sitä, että kuinka yksilölle, yksittäiselle oppijalle luodaan mahdollisimman sopiva oppimispolku juuri hänen lähtökohdistaan lähtien. Olemme erilaisissa projekteissa saaneet opettajien kommentteja ja palautetta, ja he ovat kokeneet, että autenttinen konteksti voi olla muutakin kuin suorat toimeksiannot yrityksistä. Se voi olla esimerkiksi työskentelyä tapausesimerkkien keissien pohjalta. Tässä kaksi pohdittavaa asiaa kontekstiin liittyen. Miten luon mahdollisimman aidon kaltaisen oppimisympäristön autenttisen kontekstin, joka ilmentää tapoja, joissa tietoa yhdessä rakennetaan ja ongelmia ratkotaan. Ja toinen, miten rakennan yksilöllisesti joustavan, mutta myös tarpeeksi yhteisöllisen oppimisympäristön, jossa opiskelija voi tehdä omia valintoja etenemisessään ja pystyy hyödyntämään oman ryhmän ja ulkopuolisten asiantuntijuutta.